Taas ollaan täällä Biofahissa Nürnbergissä ja mä oon tässä uutuustuotenäyttelyssä, joka on kasvanut todella valtaviin mittasuhteisiin. Jos hieman pitäisi tiivistää, että mitä tässä nyt oikeastaan on nähty, niin melkein tämä vegetrendi olisi tällainen hallitseva, joka täällä niin kuin näkyy todella voimakkaasti näissä tuotteissa. Eli tosiaankin lihaa ja maitoa pyritään korvaamaan kasviskunnan tuotteilla. Et varsinkin tuota maitoa niin näkee, että täällä on paljon tuotteita, joissa korvataan levitteissä, jogurtissa, jäätelössä. Ja sitten kaura nousee. Meidän kannalta tietenkin hauska asia, että kaura nousee todella voimakkaasti. Täällä on tosi paljon kaurapohjaisia tuotteita verrattuna siihen paljonko niitä on ollut aikaisemmin. Ja tosiaan sit niitä kauratuotteita, niin siis jogurttia, jäätelöä, ihan siis pastaa, kaiken näköistä. Osa näistä tuotteista on sellaisia, joita vähän oikeastaan harmittaa, että me ei ole Suomessa tehty niitä, että jonkun muun pitänyt tehdä ne ensin. No sitten kun katsoo tätä niin kuin vegepuolta ja proteiinilähteitä, niin nämä proteiinilähteethän on näitä tuttuja, että täällä on kikhernettä, papua, pähkinää, sitten kauraa, kuten mainittu, hamppua, linssejä. Täällä on linssestä tehtyä kuskusta, täällä on pastaa, sitten on niin kuin viljaa, riisiä korvattu sitten linsseillä. Ja tämä hamppu, niin hamppua on edelleen paljon täällä. Täällä oli viime vuonna oikein varsinainen hampun niin kuin läpimurto. Mutta kyllä täällä on tosi paljon on uutuustuotteita, mitkä on hamppupohjaisia. Terveelliset snackit, se on iso trendi täällä. Ja tosiaan, jos nyt pitäisi mainita, niin kuin muutama tuote, jotka nyt ehkä jäi mieleen näistä, ties kuinka monesta sadasta, niin Udealta on tällainen kaurajäätelö, joka mun mielestä on aika niin kuin freesiajatus. Ja sitten Davertilta on tällainen vähän vaikeammin luonnehdittava tuote, eli se olisi ehkä joku tällainen vege-purilaispussukkapihvi. Eli ideana on se, että sulla on kasvispihvin, jos näin voi sanoa, raaka-aineet pussukassa, ja sitten sä lisät siihen veden ja leivot siitä haluamassa muotoisen läty ja paistat sen, ja sulla on sitten tämä kasvispihvi siinä. Mutta tosiaan mä jatkan täällä kiertämistä, haastatteluja, ja pysykää kanavalla. Pistän kaikennäköistä raporttia tulemaan, mitä mielenkiintoista ja innovatiivista. Nähdään!